Niagaran putoukset. Seuraatte suoraa lähetystä Niagaran putouksilta. Missä joku yrittää tehdä tästä paikasta jotain vesipuistoa? Kuka voi olla mieleltään niin sairas? Ihminen vai kone? Beverly Hills, ostoskeskus. Miksi et luistele kanssamme, Sam? Voisit ainakin yrittää pitää hauskaa, vaikka et olekaan mikään hyvä rullaluistelija. Arvon neidit, pieni lainaus. Ruumiin kulttuuriin käytetty aika on parempi käyttää aivovoimisteluun. Ohoja! Tässä sinulle lainaus. Käy kalassa. No! Mitäs täällä on? Luistelua ja ilkivaltaa. Tiedätte säännöt, tytöt. Ei luistelua, eikä roskaamista. Roskaamista? Halusin toivoa, eikä ollut kolikoita. Ei kiinnosta minua. Onneksi mallikansalainen ilmoitti tilanteesta minulle. Siinä he ovat, vartija. Tunnistan heidät kyllä rivistä, jos on tarpeen. Ainoat rikolliset asiat ovat hiustyylisiä tekokyntesi. Ette voi uskoa kaikkea, mitä tuo huhujen levittäjä kertoo. Uskokaa minua. Tunnen nämä tytöt tosi hyvin. He rikkovat sääntöjä koko ajan. Heitä ei pitäisi päästää ostariin. No niin, eipä se riehuta. Tämä köyhä neiti teki vain velvollisuutensa. Tässä 20% alennuskuponki. Ja minä palaan takaisin lisäjoukkojen kanssa. En edes tehnyt mitään luvatonta. Et niin. Et todellakaan tehnyt mitään, neiti. Neiti ilon pilaaja. Sam ilon pilaaja. Sam ilon pilaaja. Sam ilon pilaaja. Iltapäivää, neidit. Eihän sinulla satu olemaan hiusten kuivaajaa, Jerry. Ei, ainoastaan Whoopin frotee-pyyhkeitä. Saatte yhden muistoksi tehtävän päätteeksi. Tuon saatte opettaa minullekin. Varmasti, kunhan kasvatat jotain kuivattavaa. Siis, olemme saaneet selville aika ikävän asian. Usean maan johtaja on järjestänyt omassa maassaan jännitysajoja. Jännitysajoja? Saksassa kansleri määräsi kaistamerkinnät poistettavaksi. Myös ramppia lisättiin. Ajaminen on todella vaarallista siellä. Malesiassa pääministeri on ohjelmoinut Petronas Tornin hissit putoamaan 88 kerrosta. Brasilian presidentti määräsi riippusillan köydet katkaistavaksi. Busseittain ihmisiä roikkui krokotiilien yläpuolella. Miksi ihmeessä maiden johtajat muuttaisivat omien maidensa turvalliset olot vaarallisiksi? Teidän tehtävänne on selvittää se. Japanin keisarin vaimo on entinen Whoopin agentti. Hänen kauttaan saatte yhteyden keisariin. Japaniin? Sushi-keskukseen? Lähdetään heti. Laitteet ensin. Numeron purku luottokortti. Heti jäätyvä pysy pois suusuihke. Taskukokoinen lävistävä suukeihäs. Tarra käsineet. Patterilaturi sekä kissa. Kissa? Minä olen koira-ihminen. Elikä kristallinkirkas ilmatiivis supersuoja. Kunhan on sisäsiisti. Erittäin hauskaa. Japani. Hei, onkohan tässä luotijunassa sushibaaria? Kala. Kumpa pääsisimme keisarin palatsiin? Pian, haluaisin hengittää. Etkä voi edes yrittää nauttia. Niin, millä muulla kulkuneuvolla matkanteko on näin tasaista? Järjestyksenkin aikana! Mistä lähtien tavalliset junat ovat tehneet silmukoita? Mennään pois täältä ennen kuin menetään ruokahaluni. Tämän purkajakortin pitäisi auttaa. Taidamme tarvita lisää ostovoimaa. Luottokortit pystyvät mihin tahansa. Selvisimmekö? Luulen. Hei, tuolla on keisarin palatsi. Keitä he ovat? Ei ainakaan ystävällinen vastaanottokomitea. Nyt
teette pahan virheen, herra pelottava Japanin vartija. Opin juuri uuden liikkeen taistelutunnillani. Seis, olen Keiko, keisarin vaimo. He suojaavat minua. Ups, siis kuitenkin ystävällinen vastaanottokomitea. Seri kertoi, että olette tulossa. Tulkaahan. Herra Wong auttaa, jos tarvitsette jotain. Anteeksi, mutta en koskaan luovu aidoista pälmröteistäni. Hei, neidit! Hei, herra keisari! Mestareiden mestari, valtiaiden valtias! Näkemiin, neidit! Näkemiin! Onpa harvasanainen mies. Liiankin. Minusta hän ei kerro meille kaikkea. No mitä me odotamme? Ruvetaan tutkimaan. Koko palatsi on täynnä hienoja esineitä ja me emme edes tiedä, mitä me etsimme. Voi, se on ehkä keisari. Tarrakäsineet käteen. Hei, oletko varma, että liima kestää? Mitä hän tekee tuolla akulla? Hän näyttää lataavan itseään. Toistetut sanat, jäykät liikkeet, akkulaturi. Ihan kuin hän olisi robotti tai jotain. Siis mikä? Aha! Kuten epäilinkin, käsinen liima ei kestänyt. Vartijat! Tytär, tänne! Pian! Mistä nyt oli kysymys? En tiedä, kuinka kertoisin, mutta luulemme, että keisari on korvattu robotilla. Voi ei. Se kyllä selittäisi keisarin oudon käytöksen. Joku on siepannut oikean keisarin. Teidän on löydettävä mieheni. Hän voi olla vaarassa. Teemme kaikkemme teidän korkeutenne. Se, joka sieppasi keisarin, käyttää taatusti robottikeisarin valvontasignaalia. Meidän on vain yritettävä jäljittää se. Minä voin auttaa teitä. Puuterirasia. Agenttivuosieni muisto. Tuohan on kaikkea muuta kuin kevyt. Siinä on satelliittiantenni pienoiskoossa. Sen pitäisi pystyä jäljittämään signaali. Voitte lainata perheen huippunopea suihkukonetta. Meidän on pakko olla lähellä. Piipitys lisääntyy vai? Koska en jaksa pitää tätä enää! Hylätty huvipuisto. Missä ovat kaikki jonot? Katsokaa näitä jalanjälkiä. Outo juttu. Signaali tuntuu tulevan altamme. Inhonnut karuselleja. No niin, ja mistäs ulos? Ei tuolta. Hei, olimme juuri lähdössä. Emmekö selviäisi tästä puhumalla? Peräänny, robotti! Yksi, kaksi, kolme! Upeeta! Nyt riittää. Ei täällä ole keisareita, vain likaa ja rottia ja... Minä olin ensimmäinen. Kiukkuisia miehiä. Lukossa. Ovi on saatava auki. Antakaa minun. Nyt ymmärrän. Se uusi liike murtaa ovia, ei japanilaisia vartioita. Täällähän on kaikki maailman johtajat.
Voi ei, lisää roistoja. Rentoutukaa, olemme agentteja. Olen aina halunnut sanoa tuon. Toimikaa nopeasti, ennen kuin se mieletön tohtori saa meidät katoamaan lopullisesti. Valitan tytöt, mutta puisto on suljettu. Päivää, tunkeilijat. Tervetuloa salaiseen laboratorioni. Olen tohtori Eisenstein. Tohtori Eisenstein? Aivan. Tiedän. Eisensteinina minun piti olla nero tai keksiä hirviö. Päätin tehdä molemmat. Mutta miksi sitten korvasitte maailman johtajat roboteilla? Halusitteko mahtailla? Tuskin. Olen tehnyt robotteja, kun sinä olit vielä pikkutyttö pitämässä hauskaa huvipuistossa. Pitämässä hauskaa? Ai Sam vai? Sam ilonpilaaja! Sam ilonpilaaja! Minun robottini ovat maailman parhaita. Sitten keksittiin videopelit. Nykyään lapset mieluummin heiluttavat muovisia joystickkejä, kun katsovat melkein eläviä hurjia merirosvoja. Joten ajattelitte päästä taas pinnalle korvaamalla sieppaamanne johtajat konemiehillä? En. Päätin kostaa vaihtamalla hallitsijat ja ohjelmoimalla robotit rakentamaan vaarallisia jännitysratoja. Maailma on niin kauan minun huvipuistoni, kunnes se ilman muuta tuhoaa itsensä. Katsokaa, toi kaveri on pihalla kuin lumiukko. Totta, suunnitelma on hullumpi kuin yhdenkään keskimääräisen maailmanpalloittajan. Katsokaahan, minulla yksin on ollut hauskaa. Lupaan korvata sen teille sallimalla teidän ajaa suosikki radallani. Hei. Antakaa kun kerron kuinka rata toimii. Kun tämä vaunu on pyörinyt 15 kertaa, se räjähtää. Toisin sanoen mollamaijani on paremmassa kunnossa kuin te tytöt. Ja muistakaa pitää kätenne ja jalkanne sisäpuolella, ettehän halua loukkaantua. Vielä ivallinenkin. Nyt on jo viides kierros. Kyllä me keksimme ulos pääsyn tästä. Pian. Huulikeihäs, kumpa saisit sen? 13 kierros. Taisimme unohtaa pitää kädet ja jalat vaunun sisäpuolella. Missä kaikki johtajat ovat? Liikettä, pojat! Tämä on jo myöhässä määrän päästään. Siis sillalta alas! Mikä robotti se olikaan kuljettaja? Ajattaako hän heidät jokeen? Mitäs mystistä siinä oikein on? Meidän on päästävä tuohon autoon. Miten? Katolle! He pääsevät karkuun! Eikö meidän laitteista ole mitään apua? Laitteistako? Emme me niitä tarvitse! Onkohan tämä nyt hyvä ajatus? Ei! Kuinka tämä toimii? Näin! Se onnistui! Muchas gracias. Miksi hän aina 4/8 käyttää harmaita pukuja? Vähän väriä ei olisi pahitteeksi. Olkaa huoleti, viemme teidät takaisin omiin maihinne. Palautamme johtajat ja suljemme robotit ennen kuin Eisenstein huomaa, että auto puuttuu. Ensin Malesia. Mutta miten löydämme robotin? Hän muutti Petronastornin hissit vaarallisiksi sillä Whoopin videolla, jonka näimme. Siis ensin sinne. Malesia. Hei, tietääkö kukaan, miten tuo robotti oikein pysäytettiinkään? Tämän akkupurkajan pitäisi imeä virta siitä. Meidän pitää vain päästä tarpeeksi lähelle.
Nyt pääsen vaikka kuinka lähelle sitä valepääministeriä. Voi ei! Seri unohti ladata akun. Tosi typerää. Eiköhän tiedä, että se on kuin kännykkä. Ei virtaa, ei käyttöä. Aivan! Häh? Niin mitä? Kännykkäsi! Voimme käyttää sen akkua. Anna se. Entä jos minulle tulee tärkeä puhelu? Tässä. Ole varovainen. Se voi olla normaalia voimakkaampi. Anteeksi, herra pääministeri. Niin, sotilas. Ovatko mitallini oikein? Peränny liero. Pois alta, se räjähtää! Siinä meni yksi. Hoidetaan ne loputkin. Pilvien yläpuolella. Mennäänkö Australiaan seuraavaksi? En tiedä, mutta me putoamme, jos Eisenstein saa siitä päättää. Meidän on suojeltava johtajia. Automaatti saa lentää. Varokaa! Kuitenkin pulas! Rauhoittukaa, rauhoittukaa. Tilanne hallinnassa. Päivää, neidit. Onpa mukava tavata taas. Niinkö sinusta? Saammeko taas tuhota muutaman robottisi? Totta. Taitaakin olla vahvistusten aikaa. Taitaa sittenkin olla syytä paniikkiin. Tuhotkaa kaikki! Jos pysymme piilossa, niin ehkä ne häipyvät. Te sotkitte kampaukseni! Meidän on saatava johtajat pois! Sattuu vai mitä? Haloo, robotit! Tulkaahan eliminoimaan minut! Toivottavasti teillä on laskuvarjot. Kaikki putkeen pian! Nyt on kissan aika päästä vapaaksi. Auttakaa! Auttakaa! Pitäisi varmaan auttaa. No, hyvä on. Valmiina luopumaan, tohtori. Olet robotti. Mutta jos hän on robotti, niin joku on rakentanut hänetkin. Ellei hän rakentanut itse itseään, mutta kuinka? En tajua. Oikea tohtori Eisenstein loi minut ennen kuolemaansa. Se oli hänen kohtalonsa tulla miksi? Kuolemattomaksi, mutta hän ohjelmoi minut tuhoutumaan, jos koskaan paljastan sen. No, kaikki loppuu aikanaan. Se oli hauskaa niin kauan kuin sitä kesti. Olipas tuokin odottamatonta. Katsokaa, robottien valvontalaite. Toivottavasti robotit tuhoutuvat nyt lopullisesti. Mennään sisälle ja viedään johtajat kotiin. Haloo, onko kukaan kotona? Kiitos, kun pelastitte mieheni. Aivan hienoa työtä, tytöt. Koska tahansa. No, se oli vähintä, mitä voi tehdä Whoop-kollegan hyväksi. Olette ansainneet loman tämän jälkeen. Ei kannata. Olemme juuri olleet maan joka kolkassa. Niin, paitsi kotona. Samin koti. Oho. Hei laiskurit, puistoon rullaluistelemaan. Sinä, rullaluistelemaan. Niin, tuon seikkailun jälkeen haluan pitää hauskaa. Mene pois. En jaksa. Samoin. Olette oikeassa. Jäädään kotiin ja tilataan jotain hyvää syötävää. Ihanaa! Haloo. Haluaisin tilata vähän katkarapuriisiä ja sitten Clover ja Alex ilonpilaajia. Voi Clover ja Alex ilonpilaajat! Clover ja Alex ilonpilaajat! Tämä on hauskaa!
Alex on väsyneitä, niin?